Morjesta. Morjesta. Hieno nähdä äijää. Hei! Siitä on hetki vierähtänyt, kun meidän ensimmäisellä legendallakin oli ipannuttu yllä. Jos mennään nopeasti niihin vuosiin, niin mitkä on niin sanotusti päällimmäiset? Kyllä varmaan se ensimmäinen liigaottelu, mikä on jäänyt niin kuin päällimmäisenä mieleen, mutta sitten taas se tapahtui Ratinassa. Ja jos miettii tätä Tammelaa, hienoa stadionia, niin kyllä ne paikallispelit silloin TPP:tä vastaan oli isoja juttuja nuorelle pojalle silloin, että tämä oli täynnä aina tämä stadion ja tunnelma oli tosi hyvä ja oli jännittäviä pelejä TPP:tä vastaan yleensä. Tunnelma on yksi myös sellainen, mikä Suomi-futiksessa on aika monen Veikkausliigaakin seuranneen mielestä noussut kuitenkin aika massiivisesti. Nyt me istutaan täällä Ilveksen kannattajien päädyssä. Niilon pojat pitää täällä nykypäivänä aika messevää metakkaa. Mutta miten oli silloin? No joo, ehkä ei semmoista niin järjestäytynyttä ollut sillä lailla, että nyt on ollut ilo katsoa, kun tullut tätä fanikulttuuria myös tänne niin kuin Tammela lehtereille, että silloin se oli enemmän sitten tämmöistä tasaisempaa. Yksittäisiä huutoja. Niin, lähinnä sitä. Ja sitten tietenkin aina kun tamperelaiset on siitä kuitenkin, että aina kun jos menee hyvin, niin sitten ollaan kovasti mukana. Että silloinkin oli niitä hetkittäisiä aikoja, kun saatiin tosiaan Tammela täyteen näitä paikallispelejä. Ja niistä ne melkein parhaat muistot on jäänyt tältä ajalta. No hei, sulla on huikea ura jo niin kuin pelkästään IPAssa ja totta kai niin kuin muuallakin muistetaan sut hyvin, mutta sano jotain niin kuin kaikkein tämmöisiä mielenpainuvimpia, tai jäikö jotain tämmöisiä niin kuin storeja mieleen? Teillä oli kuitenkin suhteellisen kovia ja mielenkiintoisia persoonia aika paljon jengissä, niin onko sieltä jotain? No kyllä. Mitä voi kertoa tässä? Muistetaan ainakin lähellä perheohjelma. Ei ihan täysin perheohjelma, mutta lähellä. No joo. Varmaan mikä voisi olla semmoinen kun kovaa harjoiteltiin ja Vakliinin Make vei meitä tuonne portaisiin, niin kyllä siinä välillä esimerkiksi meille brassivahvistuksella oli vähän ihmettelemistä, että se tuli kerran sinne ja se muutaman kerran oksensi ja seuraavan kerran ei näkynyt enää treeneissä, että tämmöisiä pieniä, tämä ehkä sopii hyvin tähän, mutta sitten on tietenkin tarinoita muitakin, mutta ehkä ei välttämättä enää. Päivänvaloa nyt tässä haastattelussa. Joo, me laitetaan ne sitten tuohon johonkin Behind the Scenes-ohjelmaan. Sitten nykyjoukkueeseen. Sitten on paljon puhuttu ja monissa lehdeissä Ilves on ennakoitu, spekuloitu sinne ihan loppupäähän, että tulee tekemään tiukkaa tuon putoamisen suhteen. Sä oot kuitenkin aika läheltä tästä seuraa edelleen ja tiedät nykyjengin aika hyvin, niin mitkä sun omat odotukset on? No, kyllä mä odotan hyvin organisoitua ja taistelevaa ja hyvin puolustavaa Ilvestä, että varmasti Keke tuo siihen semmoista hyvin organisoitua joukkuepelaamista ja toivoisin, että kun on kapea rinki, että siinä tosiaan nämä avainpelaajat pysyis terveenä ja sitten pikkuhiljaa tietenkin nämä nuorempi päät saisi niinku vastuuta ja sitä kautta myös se tavallaan se rinki laajenisi ja ei olisi enää niinku muutaman pelaajan varassa, vaan siinä niin kuin se vastuu jakaantuisi tasaisemmin siihen joukkueeseen ja pääsit. Mutta siinä mielessä täytyy olla tosiaan realisti, että siellä on kovia porukoita ja varmasti tulee niin kuin haastava kausi, varsinkin kun on rakennettu joukkue divaria silmällä pitäen, mutta sitten taas täytyy tamperelaisella olla optimisti ja uskoa, että meillä on kuitenkin kokeneita pelaajia, joilla on paljon liigaotteluita, että siellä niin kuin ne pystyy kantamaan tai joukkuetta äkkiä pitkällekin, että veikkaisin keskikastiin. Noi kokeneet pelaajat vielä, niin kuinka isossa roolissa sä näet tavallaan ne siinä, että jos ajatellaan tätä kauden alkua ja sitä, että nyt varmaankin oikeasti pitäisi saada semmoinen hyvä drive, jotta nämä kokemattomammatkin sais sitten itseluottamusta siihen, niin silloinhan varmaan myös näissä asioissa korostuu se kokemus. No joo, kyllä toi on tosi tärkeä saada hyvä alku siihen ja saisi tavallaan työrauhaa, että ei tule niinku paineita siitä pakkovoitosta tai niistä pisteistä, vaan että kun saisi muutaman pisteen tuohon alkuun ja sitäkin kautta on helpompi lähteä kehittämään sitä omaa pelaamista. Kiitos. Kiitos.